kansalaisten pitäisi tietää sille, että millaista se arki sillä ydinvoimalla on. Tää tyyppi painaa nappia ja sitten tää tyyppi painaa nappia. Niin sillä lailla, että saataisiin ja että myöskin se testin sisältö olisi niinku yhtenäinen, ettei vaikka toisiin tarkastettaisi paljon perusteellisemmin ja sitten taas niinku toiset sillä lailla. Meillä on tässä nyt 3 ST:n poliittisen ryhmän meppiä. Millaiset fiilikset on nyt ensimmäisen pienryhmätyöskentelyn jälkeen? Oikein hyvä. Tosi hyvä. On ollut hauskaa. Ja tiivis ryhmähenki. Kyllä, meillä on tullut paljon hyviä ideoita ryhmässä. No millainen olo on nyt, kun mennään täysistuntoon tästä sitten eteenpäin? Oikein hyvä siinäkin on fiilis, että musta tuntuu, että meillä on tosi hyvä. Ja vaikka tulisi jotain vasta-argumentteja, niin musta tuntuu, että me kumotaan nekin. Meillä on aika yhteinen kanta, ei ollut kanssa mitään hirveätä väittelyä tai keskustelua totta kai, mutta saatiin aika selkeä, mitä kaikkea. Meillä on haastateltavana 2 EPP-meppiä. Millaiset fiilikset on nyt pienryhmätyöskentelyn jälkeen? No ihan mukava. Päästiin lopulta yhteisymmärrykseen pienen väittelyn jälkeen. Niin on kiva. Otetaan täysistuntoon. Eli on ollut vähän erimielisyyksiä puolueen sisällä. Ja sellaisia pieniä, mutta päästiin meistä kuitenkin yhteisen kantaan. Niin ja pysytään puolueen linjassa. Haastateltavana Aldesta saatu nopeasti ruokatauolta 1 meppi kiinni. Millaiset on tunnelmat ensimmäisen pienryhmätyöskentelyn jälkeen? Tosi hyvät, onnistu kyllä hyvin päästiin yhteisymmärrykseen, vaikka olikin erilaisia mielipiteitä vähän. Vaikka puolueen kanta nyt on yleisesti ydinvoimamyönteinen, niin oli siellä kyllä vastustajiakin, mutta kyllä sitten kompromissikykyä löytyy hyvin. Me olemme ehdottomasti tämän ehdotuksen puolella, mutta haluamme tarkentaa tässä puolueemme kanssa asiaan. Kuten tähän turvallisuusasiaan ehdotetaan tällaista katsastusmallia, joka olisi sellainen, että EU:lla olisi yhteiset kriteerit sen suhteen, millaisia tarkastuksia näihin ydinvoimaloihin tehdään ja millaisia stressitestauksia tulevaisuudessa. Me vastustetaan tätä ehdotusta. Me pidettäisiin ydinvoiman prosentuaalinen osuus samana ja suhteutettaisiin sen jäsenmaiden energiatarpeisiin. Astuessa voimaan, niin uusia toimilupia ydinvoiman rakentamiseen ei enää myönnettäisi ollenkaan. Ja pyritään ehdottomasti siihen, että vuonna 2030 ydinvoima lopetetaan. Me EVP:ssä ajoimme sitä avoimuutta, että meidän pitää saada stressitestit julkisiksi ja meillä oli selvästi aika laaja konsensus ainakin Aldessa ja ST:ssä, mutta minulla jäi epäselväksi sen ECR:n kanta tähän avoimuuteen, että voisitteko sitä vähän niin tarkentaa? Kiitos. No niin, hei. Eli mä olen sitä mieltä, että kansalaiset sais päättää, että onko meidän valtiossa ydinvoimaloita vai ei, mutta sitten ne yksityiskohdat jättäisiin pois, koska kansalaisilla ei ole oikeasti tietoa niistä ydinvoimaloista ja media vaan mustamaalaa, kun aina kuulee uutisoida niistä onnettomuuksista eikä yhtään niistä hyötyistä. Kanta on se, että nämä stressitestien tulokset niin jaetaan 2 ryhmään. Et toinen on kaikille kansalaisille tämmöinen tiivistelmä, että se on kaikilla avoin, ja toinen on tarkoitettu virkamiehille ihan vaan tämän turvallisuuden takia. Eihän me nyt voida kaikkea julkistaa sieltä. Ja tuohon samaan kanssa, että se on ihmisen oikeus tietää asioista, joka riippuu hänen terveyteensä, koskee hänen asioitaan. Ja se on sananvapaus myös medialle, että he voivat tiedottaa asioista. Aika paksua väitöstä. Tässä ei ole puhuttu mistään tietojen pimittämisestä. Tässä on puhuttu päätöksenteosta. Elikkä me ollaan sitä mieltä, että voidaan kysellä kansalta mielipiteitä. Okei, kannatatteko ydinvoimaa? Jos kansa kannattaa, niin tämä hallitus voittaa sitä mallia, että okei, no meille ydinvoimaa. Mutta puhutaan näistä yksityiskohdista, näistä kuinka paljon sitä tehdään vuodessa, millä teholla, näin. Tarkemmat yksityiskohdat jätetään ammattilaisille. Eikö ESR arvostaa demokratiaa ollenkaan? Demokratian ydin on se, että kansa päättää, ei joku elitistinen asiantuntija taikka diktatuuri. Me kaikki on tänne äänestetty. Kansa on teitä tänne äänestänyt, ei päättämään heidän puolestaan, ei pimittämään sitä tietoa. Joo, meillä oli sellainen, että me mietittiin, että näistä asioista voitaisiin päättää aika paljon kunnallisella tasolla, koska se on kuitenkin sillä lailla lähellä kansaa. Salissa käytiin äsken kovaa ja hyvinkin kiivasta keskustelua. Millainen on EPP:n fiilis tällä hetkellä?
No aika neuvokas, että ei oikein tunnu ihan niin kuin sille, että ollaan valittu vääriä puolia tai sille, että on ajateltu, että nyt ollaan hukassa. Siis paljon on ollut sitä, että niin kuin ollaan saatu paljon semmoista mielipiteitä, että meillä on siellä salissa paljon semmoisia muita puolueita, jotka ovat aika paljon samaa mieltä meidän kanssamme. Ja myös, että me olemme oikealla kannalla ja että äänestyksestä tulee kuitenkin aika... Se uusiutuva tulisi prosentuaalisesti nousisi. Niin, tietysti, ja se häviää, niin meidän pitää vaikuttaa. Totta kai niin se on sitten ihan... Ehdotuksella hinta teillä tällä hetkellä vuonna tai sen jälkeen Salissa käytiin äsken kiivasta keskustelua. Täällä on 2 Alden meppiä. Miten Alde pärjäsi keskustelussa omasta mielestänne? Todella hyvin. Mielestäni me kyllä pärjättiin hyvin, että meillä oli sama linja, mutta saatiin tehtyä tässä muutama liitto, että oltiin valmiita luopumaankin muutamasta asiasta. Piti luopua meidän sellaista kriisirahastosta, joka olisi ollut vähän niin vakuutuksena toiminut ydinperäistä. Siitä jouduttiin luopumaan ja oikeastaan... Meillä on toinen ST:n meppi täällä nyt haastateltavana. Millainen on tunnelma äsken käydyn keskustelun jälkeen? Ihan hyvä tunnelma, kun mä uskon, että me saadaan tää meidän ehdotus läpi. Oletteko tehnyt yhteistyötä jonkun muun poliittisen ryhmän kanssa? Kyllä meillä on käyty keskusteluja, mutta ei voi olla pieniä kompromisseihin päädytään, mutta kyllä me uskotaan, että me tätä nyt vähän niin kuin hallitaan. Dikkaan tuosta ideasta, että on noi EU-tarkkailijat. Se on ihan hyvä, koska sit se pitää ne kaikki standardit ihan samanlaisia, koska ei kukaan pääse riman alitte. Niin, ne tulee sieltä niinku samalta. Koska se on niinku... Ja mun mielestä pitäisi tulla ainakin se, että noilla on yhtenevät standardit, noilla ainakin tiettyyn pisteeseen asti. Tietysti pitää katsoa just mitä mekin linjattiin niiden maantieteellisten. Täyttää olevan vielä vähän kesken tällä hetkellä. Me pyritään nyt tässä EPP ja SD:n kanssa liitoutumaan. Meidän kanssa. Niin. Mikä on Greensin kanta? No Greensin kanta on se, että periaatteessa me haluttais, että ydinenergiasta pystyttäisiin luopumaan jo vuonna 2030 täysin, mutta tämä ei tule onnistumaan luultavastikaan, valitettavasti, niin paljon kuin se vihreän sydämeni sattuikin. EPP on saanut muutosehdotuksia läpi. No mä itse uskon, ja ainakin mitä on kuullut ja ollut tuolla mukana, että se on ollut ehkä se vahvin linja, tuo EPP-linja. Täällä on Greensin meppi. Mitä uskot, että äänestyksessä käy? No vähän näyttää siltä, että toisesta ryhmästä saattaisi tulla vähän isompi, mutta toivotan nyt, että se tulee edes noita haja-ääniä meillekin. Kohta 2.21. Kannustamme ehdotusta, mutta haluamme lisätä, että jokainen voimala tarkistetaan paikallisalueen riskien mukaiseksi, mikä periaatteessa tarkoittaa sitä, että otetaan huomioon erilaiset geologiset muutokset. EU-laajuiset stressitestit, mutta se sellainen yksilökohtainen, että tavallaan katsottaisiin paikallistasolla sen mukaan, että minkä ikäinen ja missä se on. Niin toisissa kyllä oikeastaan tämä sama asia. Ja sitten mukana olisi tällainen tavallaan kaksivaiheiset katsastus, että käytäisiin katsomassa, että missä kunnossa se laitos on, ja jos kunto ei vastaa direktiiviä, niin sitten annetaan sanktioita tai semmoinen aika, jonka jälkeen Kohta 2.22. Kannatamme kohtaa. Haluamme lisätä, että stressitestien tulokset avataan kansalaisille ja sen pitää olla luotettavia viranomaisten. Kansalle annetaan tiedot näistä stressitesteistä kaikki, mitä tarvitsee tietää, ja varsinkin sitten kun tulee tämmöinen tavallaan joku hätätilanne tai joku poikkeustilanne, siitä tieto tulee heti ja kaikki saa sen. Ja sitten erikseen sitten virkamiestahoille sellaiset tiedot, mitä ei... Kohta 2.23. Vastustamme kohtaa ja ehdotamme, että ydinvoiman prosenttiaalinen osuus pidetään samana suhteutettuna jäsenmaiden energiatarpeisiin. Olemme valmiita luopumaan ydinvoimasta, kun pystytään tuottamaan tarpeeksi eli viimeiset luvat me myönnettäisiin vuonna 2029. Eli vuoden 2030 aikaa tai sen jälkeen enää ei myönnettäisi ydinvoimalalle lupia. Niin pidetään huoli siitä, että uusiutuva energia menee ylös ja samalla kun ydinvoima menee alas.
Eli siitä pidetään huoli, että siihen ei tule sellaista kuilua, missä meillä on sitten energiavajetta. Kaikki, jotka kannattaa, käsitä nyt jaa. Entä vastaan? Entä ei osaa sanoa? Selvä, mutta isolla enemmistöllä nämä ehdotukset hyväksytty kokonaisuudessaan.